Yhteisläppäisy. Ei se ole. Täydellistä. No me tiedetään tasan tarkkaan, missä kohtaa audiota mennään. No niin, ootte sitten valmiita. Oh. No niin, tervetuloa kaikille. Mä oon Kossun Alona 7. Tänään me katsotaan, että onko koolla väliä. Eikö siis? Tänään me katsotaan, että kuka meistä osaa suudella parhaiten. Ei oo. Mä oon harjoitellut 7 vuotta ja mä en vieläkään osaa. Me ollaan kuvaamassa Q&A-videota vihdoin ja viimein, että toivottavasti tykkäätte tästä. Elikkä mulla on täällä nytten video kuvaamassa Jope, Mello ja Vallaton. Taustalla on Lili ja sitten Kisu on tuolla jossain. Eiköhän mennä katsoa näitä kysymyksiä? Sen help. Okei, ensimmäinen kysymys sen kysyy Tomme ja se kysyy just, että MP Jopen kissa, joka just on tuolla. Mello. Te ette näe sitä, te näette se jossain. Jossain on kuva. Mä laitan sulle semmoisen söpön kuvan, missä sen demonisuutta ei näy ollenkaan. Joo, okei, elikkä mun mielestä se on söpö kissa, mutta vittu kun mä allergisoin, niin mä eilen niiskutin niin paljon. Joo, me puhutaan susta. We are talking about you. Joo. You're the one suspect. No siis, mä voin sanoa, mä oon nähnyt sen pennusta asti. Ihan demoni. Okay. Mutta osaa olla kilttikin. Jopa, miten mä ajattelet sun kissasta? Mä rakastan tota, mä vaan toivoisin silloin, kun mä kaipaan huomiota, että se vittu antaa sitä silloin, kun mä en nuku! Okay. Niin! Mello, voit sä kertoa, mitä sä tykkäät sit kissasta? Lily has a kill list on me. Elikkä siis tässä on käynyt silleen, että niinku toi Lili on hyökännyt Mellon kimppuun tässä. Ainoastaan. Aika paljon. Joo, kaikki muuten se silleen sietää, mutta sit Mellosta ei vaan tykkää. Se niinku vihaa Jalmaria yli kaiken. Me ollaan mietitty, että mikä helvetti se on. Mut siis niin, me ollaan päädytty joko siihen, että se on joko linnut, tai sitten se, että se on vähän venäläistä verta siinä. Mut kun me katsottiin kuva. Se ei oikein tykkää siitä niin, että se en mä tiedä, tuloko Lilille semmosia Vietnamin flashbackia, kun me just selvitettiin, että yksi tarkka ampujakin Neuvostoliiton aikoina, niin se on kato, aivan Jalmarilta. Katsotaan, Jalmari pysäys siihen. No niin, näytä sun naama. No niin. Siihen niin. Jalmarin naama plus sitten se yksi, jolla on sama tota, niin kuin päästövärkki. Ihan saman näköinen kuin Jalmari. Ja se on ihan varmaan se on sun sukulainen. Putin, vie mun kotiin. Hei, joo. Täältä näin Leviltä. Milloin viimeksi olit katsonut Aikuisviihdettä? Ei, siinä lukee katonut. Katonut. Joo, Jappe, milloin viimeksi olet kattonut Aikuisviihdettä? No me tässä just siellä Kisun kanssa puhuttiin, että milloin viimeksi, kun mä en oikeesti niinku katso mitään Aikuisviihdettä sen kummemmin. Niin. Sitten me muistat, että milloin me alettiin ihan vittulakseen katsoa jotakin shaisia, niin viimeisin mitä me muistan, niin oli se, että me Kisun kanssa katteltiin silloin Rule 34 Apex-paskaa ja sieltä me löydettiin semmoisia thick pathfinderia ja mitä muuta, kyllä. Miten tämä aina päättyy, että se on aina minä täällä näin ja sitä kaikkia keskustelu liittyy niinku pornoon. Tämä on niinku just tämmönen casting couch tässä niin, tällä. Niin. Joku vie pitää mennä tuohon meidän eteen istumaan. Jope istuu tähän. Ja sitten me photoshopataan Kisuun niinku 6 kisuun niinku isoksi tohon. Isoksi muscle. Tai sitten Jalmari pieneksi tohon noin. Sitten on ne mustat äijät sitten Lilin naamaan. Lili joka sinne. Okei. Mä en ala photoshoppaamaan niitä. Ehkä. Mutta joku varmaan. Ei joo. Okei. Se joka voi photoshoppaa sen jutun. On sytti. Se saa kovan tota, ylävitosen multa ja pistäkää se Discordiin sitten. Katsotteko te Aikuisviihdettä? En muista vielä viimeksi. Okei. Viitte te olette tyylisiä. Meidän jutun. Te tiedätte vitusti pornotähdistä, mutta millä vitun sä et sitten katso sitä? Koska pornotähdistä striimaa Twitchiä täällä. No mitä vitun väli silloin? Ani, it's cheating. Onko se pettämistä, jos katsoo pornoa? No siis pornoa joidenkin muiden mukaan se on. Jos te sattumalla on muija, joka sanoo, niin jätä se. Sanotte se, älkää kattoko. Ja älkää kattoko pornoa, jos te et ole 18. Muistakaa, se on 18 plus kontenttia vaan. Kaikki on täysikäsi. Aleksi, mä näen sut siellä niin pistämässä sitä Google Chromea päälle. Nyt pistä se pois. Werner Tiihonen. Kuka teistä on vanhin? Kuka meistä on vanhin? No, okei, okay. ennen kuin me vastataan, niin me tehdään silleen, että te, jotka katsotte tätä videoa nyt, niin nyt arvaatte, että kuka on vanhin siellä kommenteissa, koska kommentit auttaa. Pitäisikö me, siis pituusjärjestyksessä se menee niinku, että kaikki nouskaa ylös, me ei tää kyllä nähdä tässä kamerassa, mutta no näin. Helikopteri! Alas!
Elikkä nuorin on vallaton, se on 10. Joo, se on 10. Nuori tätä 19. Ja sitten tota, Mello on sitten, sä oot 01. Kyllä. Ja sitten Jope on 01. Niin mutta hän on pikkusen vanhempi. Mä oon puoli vuotta vanhempi. Mä oon tammikuulta, hän on ja hevon perseeltä. Ja sitten mä oon vanhin, mä oon puoli vuotta Jope vanhempi. Mä oon mä oon 3 kuukautta vanhempi. Mä en osin just, että nyt sä vähän suurentelet, mutta joo. I don't know my numbers. Very nice. Mut joo, mä oon vanhin, sitten Jope, nyt mä en löysi vallata. Larppa. No niin, jatka. Larppa 99 kysyy, että supportaatko LGBTQ+ communitya tai turreja? Ja mä oon niin vankka näistä mun mielipiteeni. Mä oon mielipiteeni niin kuin paljon. Joo, LGBTQ, Mello ei tiennyt, mikä se on. Ja sitten joo, että niitä kaikkia niin kuin, joo, supporttaan, mutta sitten turreja en vitus, ei. Joo, mulla se on ihan sama, niin kuin, että mikä siis, tää on. Just be you. Mulla on yksinkertainen vastaus tähän näin juttuun. You do you, and I'll do me, and we won't do each other. Probably. Mä olen muistuttaa tässä vaiheessa, että puolet teidän katsojista on ainakin alaikäisiä. Niin, kosia. Että niin kuin miehen so. Joo, siis. Tervetuloa meidän lapsikerhoon, Kanavaara! Ei. Muistatko sä sen silloin siellä futiskentällä sen vesikauhusen mukula, joka siellä oli? Joo, hei lapset, ootte perseistä. Siis, jos tää nyt jotenkin niinku ne henkilöt, jotka on siellä futiskentällä. Jos te olitte täällä, missä Jope asuu futiskentällä, niin. Se keltapaitoinen mukula, joka ei suostunut mennä sen mutsin mukaan kotiin, vaan sit se veti itkupoturaivari. Jos sä katot tätä, pyö mutsiltas anteeksi. Ja vitsi, bensa maksaa. Jos olisitte lintuja, mikä lintu olisit? Mä käyn lintumies. No niin, aloitaan Mello. Mello, sä tiedät linnusta niin paljon. Mikä lintu sä olisit ja miksi? Papukaija. Miksi? Koska ne puhuu. Niin, sä tykkäät puhua. Sä oot vaan kiusta kaikkia. Okei. Okay. Kyllä. Joo. Okei. Mikä lintu sä olisit? Korppi. Korppi on lintu, mistä mä tykkään tosi paljon. Itky! Edgy man here. Mä oon aina tykännyt korppista. So haukka. Fucking... Haukka. I wanna speed. You wanna do speed? You wanna smash? Mulla on speedia tuo kaapissa. Joo. Mä haluaisin olla... Kuuleeksi mitä sä sanoo? Tää ei varmaan mene videolla. Antaa mennä vaan. Sillä on speedi kaapissa. Poliisi. Ja mä varmaan ite oisin pingviini. Miks? Kun ne tulee aina raiskatuksi sitten niin. En mä tiedä, ne vaan näyttää niin söpöltä ja chilleltä ja ne osaa niinku... Ne on niinku lintulaji. Ne on niinku se yhteisö, mut ne ei vaan osaa vittu mitään ihmeellistä. Mulla on tää toinen kysymys. Tää on ehkä Jalmari helpompi sanoa niin kuin näihin meille kaikille, mutta mikä lintu muistuttaa meitä? Voi vittu. Ja kommenteissa voi myös sanoa. Mä voin ainakin sanoa, joku vitu fasaani on minä, koska mä oon ensimmäisenä jäämässä auton alla. Ei, Jope on Angry Birdsista se punainen. Niin se iso... Onks mä sitten se musta? Joo, sä oot se musta. Me ollaan Angry Birdsia, elikkä punainen... Sä oot se musta. Sä oot se... mä sanon, että sä oot se sininen, kun sä muodot, se tuut sieltä. Mello on se keltainen. Vitu pärisee. Sä voisit olla se keltainen, sä oot se, mikä on se vitun bumerangi. Niin, just se bumerangi, joka on vaan se suu ja vitu. Vittu mä en muista. Kisu on se valkoinen, kun se on IBS. Taster OP sanoo. Mitä sun kanavalla on tapahtunut? Olit ennen hauska, kun teit paljon videoita. Masennuin. Se on kysymys mulle. Se oli kossulla. Kossuri. Mutta sekin voit vastata. Voit, sä kyllä vastaa, jos sä haluat. Okei, no mä vastaan sekin puolesta. Masennuin. Tossa. Joo. Onko sinne, ehkä mitä enemmän videoita mä teen, niin sitä hauskempi. Ihan sama kuin shitposteja ne on niinku, että niinku, joo, että... Koska tekee enemmän efforttia. Niin, Eva, mua masentaa vaan niin paljon. Mä yritän nyt jaksaa, että niinku, koitetaan tähän videoita, koska mä tarvin rahaa. Pyry 123 kysyy, aiotteko tehdä IRL-videoita, missä mä oon lukemisen kanssa vaikeuksia? Ja mä tartutan. Tällä hetkellä on IRL-video, jos te tiennyt. Siis katsokaa, niin. Mä kosken Melloa. Mä kosken. Mä joskus saatan tehdä, tää alkaa niinku olemaan aika kivaa, niinku, esim. Mä oon niinku vlogannut tätä reissua. Why you look so sad?
Kiitos. Mä vlogaan nyt tätä reissua, niin kun mä tulin tänne Jopen luo käymään, niin sit tulee niin vlogi Jopen kanavalle, että käykää tsekkaa Jopen kanavalta se vlogi. Se tekee semmoisen tästä reissusta, että se on hyvä IRL-video. Jos et ole käynyt katsoa sitä aikaisempaa Jopen vlogivideoa, missä me tavataan aivan ensimmäistä kertaa. Niin mä pistän linkin deskiin siihen, koska musta tuntuu, että mä editoin tän nopeammin kuin Jope editoi sen vlogivideon. Ilmeisemmin. Sillä aika paljon editoitavaa. Mut joo, niin käykää tuota tsekkaa Jopen kanava ja tilatkaa se. Niin se sieltä näkee. Siellä on hyvä. Mä pistän linkin deskiin ylimmäksi ja vlogikanava. Niin kuin, että jos kiinnostaa ne IRL-videot, me yritetään tehdä niitä niin kuin enemmän. Mutta silloin kun on syytä tehdä, niin sitten joo. Siinäkin just se, että ei me niitä sen kummemmin, ei me nyt aleta kuvaamaan meidän kauppareissua. Jotta niinku mieluummin tekee niitä videoita sille, jota siinä on joku idea ja jokin syy. Mm. Ei sen kummempaa. Mikä on teidän tyhmin asia, mitä olette luullut lapsena tai tehnyt? Mitä mä oon tehnyt tyhmänä lapsena? mä jäin, mitä mä oon tehnyt? Mä oon törmännyt niinku tikkaisin kerran, että mä sain mä törmäsin tikkaisin kerran, mä oon pulkalla laskenut silleen, että mä törmäsin metalliroskiksi ja sain mustan silmän. Mä oon jäänyt rengaskeinun jumiin Saran kanssa silleen, että niinku, no ei pitänyt mun mielestä apua pyytää, mutta me jäätiin jumiseen aika kauaksi aikaa. Mitähän muuta? Mä muistan kerran, mä tykkäsin syödä suolaa purkista yhdessä vaiheessa. Sitten mä söin sitä suolaa, sitten mä otin sitä kerran niin paljon, sitten mä vaan niinku projectile sylkäsin ne kaikki päin seinään. Ja sitten mä olin silleen, että joo, voiko joku taas siivoa tää seinä, kun sylkäsin suolaa siihen. Mulla on oikeastaan moniakin tyhmiä asioita, mutta ensimmäinen, mikä tässä nyt tuli mulle mieleen, on tässä tarkkaan tuo. Jotta mä luulin, jotta sä voit keittää kananmunan, jotta kun sä laitat sen mikroon. Mä kerron teille tämän oikeita tarina. Mä olin kaverin kanssa, mentiin mun mumman luokse, isän äiteen luokse. Mentiin sinne niin, siellä lähti joku liikenteeseen hetkeksi aikaa, niin eihän sen mitään voinut sitten kananmunaa keittää meille. Niin me mietittiin sitä, että mut sehän on kuuma silloin, kun se on siellä vedessä. Se meni hakemaan mua koulusta. Nyt mä muistan, jumaliste! Nyt mä tiedän, mitä me tehdään. Otetaan se kananmuna. Ja laitetaan se mikro. Se taisi olla useampi kananmuna, jos mä muistan noin. Se oli kaksi. Okei. Miten sitten kävi? Me pistettiin sen mikro päälle. Totta kai, kun se oli nyt sinne kiinni laitettu ja niin edespäin. Me ei laitettu lautasta tai mitäs siihen. Ne vallei on siinä silloin. Me mietittiin, että ne on siinä. Hyvä, kato. Ne tulosta, ne keittyy mukavasti ja niin edespäin. Me mietittiin vaan, että se on lämmin, niin joo, ne siellä sisällä vetää sen omat settinsä. Sitten katsottiin vaan niitä oikein innoissamme siinä, niin kuin ne pyörii ja sitten päsähti koko Jeesuksen mikro täyteensä paskaa ja sitten me oltiin siinä varmaan joku 5 sekuntia pieni shokki. Sitten se toinenkin pasahti ja sitten me suljettiin se niin kuin paske, avattiin se kauhia Jeesuksen lemu. Me yritettiin äkkiä jossakin 50 minuutissa siivota se koko juttu ja esittää sen jälkeen meidän mummalle, jotta niin kuin mitään. Mutta eikö se sitten kysynyt, että mitä näin kananmunille kävi? Siis eikö se kysyä, että mikä tää haju on? En mä tiedä. Sitten loppujen lopuksi tuli sitten selville, että siellä on kananmunan röjöhtänyt. Kyllä mä joku päivän selvisin siitä, mutta sitten kun ne kananmunat huomattiin, oli kateissa. Niin... Ja sitten tuli vyöstä. Joo. Ei tullut vyöstä. Me tyhmänä oltiin meidän isän luona. Niin, tyhmä olla isän luona. Niin. Tyhmänä tehtiin isäluona, me oltiin mennyt meillä oli sellainen puumajan vittu, mikä enää puu oli siinä. Yes. Niin vittu, me kiiveltiin siinä. Sitten vittu, mä löysin jostakin lasia. Where? I don't know. Ei, mä muistan. Vittu, minä tyhmänä jotenkin rikoin sen. Avasin mun käden. Oh, ja mä joutin mennä vittu sairaalaan. Mä vain isäluona se, Eskä. Mulla on niinku vuotta vähän verta. Mun iski kattoi se, ei vittu saatana. Soitti mun äitille, että joo siis tää, nyt pitäis varmaan mennä TK, että tää aatvuoto tällä, että minä vuoro tällä kuiviin, niin vitsi on hyvä sillä. Se on vaan no vie säkkiä TK, mä tuun sinne, niin vitsi. Minä siellä niinku sellasen niinku... Kalpiana. Niin. Muista se, että kalpia, sä vuosit aika mukavasti. Niin mä vuosinkin. Ja se huippu, että me katsottiin sitä, oho, verta! Onks sulla mitään tyhmää lapsitarina? No. 8-vuotiaana olen juonut siideriä. Niinku se meni niinku kaappiin niinku ihan vaan juomaan sitä. Sille kukaan ei ollut kotona, mä olin sille, tää näyttää ihanaa limulta, mä avaan sen.
No mitä sitten? Hyi hermo, niin mä haluan eti oksentaa siihen. Okei, älkää juoko alkoholia. Ja myös toinen juttu on, että... Ja mä vielä jätin sen jääkaappi, se avautuukin. Sitten on silleen, mikä se on? Mulla on tässä arpi siitä, kun me oltiin kerran uimahallissa täällä meidän paikallinen kunnan tuossa uimahallissa, niin mä menin tyhmänä niin kun, sen jutun päälle, missä tulee niin kun vettä silleen, että ne silleen roiskataan, se on pieni allas. Mä menin sen päälle. Suoraan tämä näin. Tästä se oli, mitä ne oli, laskiko 4 senttiä? 4 senttiä siis. Ai saatan. Se oli keskeltä siitä, niin... Mitä opimme tästä? Lapset on tyhmiä ja perseestä. Kyllä. Joo. Seuraava kysymys on roletilta. Milloin lisää suihkulauleluvideoita? Okei, mä käyn jossain vaiheessa kuvaamassa, mutta tähän tulee vielä, koska Jopen ja niitten toi vessa, niin se kaiku on niin ihana, mä tykkään laulaa siellä paljon. Vittu mie kuolen, saatana, vittu huomen vai tänään, huomen vai tänään. Jos meidän pitäisi perustaa bändi, mitä me soitetaan? Jope on kitarassa. Okei. Okay. Kitara ja yritin. Sä et oo kitaraa soittaja, mutta sä oot kitarassa. Joo. Okei. Okay. Se on siinä keskellä se soittaja. Me kolme sinne ympärille. Ja mä sanon, että mello voisi olla joko pieno tai rumpali. Mellosta tulee piano fiilis. Mutta no, sä oot vähän fiilis. Okei, mä laulan ja sit sä oot piano. Sulla sois rummat. Seuraava kysymys on Discordista Jumulta ja se kysyy, että miksi sinä liimaat? Miksi sinä liimaat? Miksi sä liimaat? Jope, miksi sä liimaat? Miksi sä liimaat? Miksi sä liimaat? Jope! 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 Jope, miksi sä liimaat? Mä lyön sun. Niin siinä se vastasi, se lyö mua. Eikä tää Q&A-video ollut tässä, että jos piditte, niin muistakaa, että tykkäys. Ja katsotaan, milloin tehdään uudestaan tämmösiä. Ja käykää mä pistän kaikkien kanavat tänne deskiin, mutta sitten joo, käykää tsekkaa sen Jopen vlogivideo sitten, kun se julkaisee sen. Ja onks teillä vielä jotain sanottavaa? Painukaa vittuun mun talosta. No siis, sä et voi muuhun. No basically, you kyllä pääsin. I'll call your mom. He's your brother. Well, I'm gonna call your dad. Oh no. This town ain't big enough. This town big enough for I'm gonna call our dad's mom. No niin, Jope, sano vielä joku viimeinen juttu, mitä täällä on. Vittu! Okei. Okay. Mä toivon, että mä en kuule niinku Arthur. Miksi liimaa?